Kaveri taas tullut. En mä tiedä. No miten mä sit tultiin jätsit tänne? On mun kaveri kämppää. Jaa. Missä me nyt oikein ollaan? En mä vittu tiedä itekään. Ai, tuolla se kämppä taitaa olla. Onks tää nyt se talo? Kai nyt vittu on, kun ei muuta näyää niin. Ei vittu, ei me mahdu tän. Ei saatana tukka. No missä se sun kaveris nyt on? En mä tiedä, ei se itekään löytänyt tänne näin. Hei, tää kuonaat aika tutulta. Kai se vissiin. Eikö se munkki? Munkki on. No. Onks tuo teräsbetoni? En mä tiedä, mutta ainakin on hyvä sound. Hei, Mämmä, mitä tossa lukee? En mä tiedä. Vissiin jotain niistä hyvistä munkeista. Ja mennään syömään lisää niitä. Vittu ei mitään. Hei, mennään kattoo, onko se sun kaveris tuolla. Joo, mennään. Hei, miksi tuolla öljy, mutta ei sahaa? Älä muut kysy, sun kaverista se on. Perkele. Teräsbetoni! Perkele! Vittu, onks teräsbetoni tuo keikalla? Ai se ollutkaan teräsbetoni! Vittu tää haisee. Mäkimään! Ei parempaa oveen keksistä. Mämmä on kuollut. Hey! Moi! Miten sä voit olla hengissä? Mä näytät kuolleen. Juu, mä olin. Menossa taloon, koska mulla oli hirveä nälkä. Ajattelin vetää pari nakkia kossuun. Se oli ketsuppiikin ja laitoin nakeille.
paitani. Sit mä niinku olin kännis, et mä sammuin siihen lattialle. Kun mä huomasin, että murhaaja oli lähtenyt sun perään, että otin mitä sai ja tuli hatiin. Kuka sinut kovasin? Olin ihanin, linnut lauloi. Ja kimmelsi taivaan kuu, sinä sanoit menkäämme maalle meidän landelle. Mietin nyt, juttu tää onnistuu. Perille kun saavuttiin, kukat kukki tuoksui niin. Merivaan tosi kuin olut juovaan. Vetin rantaan kuljettiin, liiakuteet riisuttiin. Oli tunnelma niin kuumaavaa. Se käy jo. Oi jos sulle voisin antaa kaikkein kauneimman. Mitä? Mä en kuunnellut yhtään. Mitä mun piti sanoa? Mutta enhän sitä tee. Kaveri. Riittänee, kun sun vierellasi. Kaveri. Ja lappu ja